Nyt 3 kauden aiemmista kohtaamisista, mutta nyt Tappara oli askeleen edellä. Jussi Halme laukoi Tapparan johtoon ylivoimalla reilut 7 minuutin pelin jälkeen. Juha Leimo ja Jori Lehterä syöttivät. Jori Lehterä pisti Tapparan 1 kauden syöttöennätyksen uusiksi tarjoamalla passin Tapparan 2. maaliin. Joonas Enlund oli viimeistelijä. Ilveksen Ville Snellman kavensi vielä toisessa erässä 2-1 Antti Brunin ja Henrik Petren syötöstä. Niklas Lusenius löysi mailansa Joonas Enlundin syöttöön Ilveksen maalin edessä ja Tappara johti 3-1. Jori Lehterälle jo illan 3. syöttöpiste. Ottelu näytti jo menevän Tapparalle, kunnes 3. erässä tapeltiin ja jäähyt sotkivat Tapparan pelin. Ilves iski kavennuksen 5-3 vastaan, Golbikenov ei maalaajana. Ilman maalivahtia Ilves onnistui tasoittamaan 0.5 minuuttia ennen päätössummeria 3-3. Ratkaisu nähtiin jatkoajalla ajassa 63-56. Tapparalle 2 pistettä ratkaisi Ville Nieminen. Jesse Turkulainen oli voittomaalin syöttäjä.